Terve ja terveisiä Jongpyongin, ei Pyongyangin hiihtokeskuksesta. Maisemat on ihan kohillaan. Ja Ollihan onkin löytänyt täällä herkullista maitoa kenties, mutta baari on auki. Tuostahan löytyy paikallista riisiviiniä eli makkolia. Otatko Lauri pienen siivun? Väri on kauniin keltaruskea. Kiitos. Ja terveisiä Säkylän pojille. Muumimuki on hyvässä käytössä. Ihan on raikas. Hieman banaaninen makumaailma. Aika maukasta. Ei muuta kuin palaamisiin.